Olin opiskellut poliisiksi nuoruusvuosinani unelma-ammattiini ja jatkoin sen jälkeen opiskeluja poliisin omilla kursseilla. Silloin mietin, että voisin jatkaa opiskeluja myös eteenpäin. Tällöin turvaudun aikuiskoulutustukeen, kun hain lukemaan Vaasan yliopiston hallintotieteitä, ja tämä ei olisi ollut mahdollista ilman aikuiskoulutustuen suomaa rahoitusta. Todella moni opiskelija tällä hetkellä poliisiammattikorkeakoulussa opiskelee aikuiskoulutustuella. Tämä mahdollistaa heidän alan vaihtonsa siihen lapsuuden unelma-ammattiin. Jos aikuiskoulutustukea ei olisi, niin uskoisinkin, että tietyillä aloilla, esimerkiksi juuri poliisissa ja hätäkeskuspäivystäjissä, olisi entistä hankalampaa löytää hyviä opiskelijoita kursseille. Eikä tämän takia toivon, että ymmärretään, että aikuiskoulutustuki mahdollistaa alanvaihdon vanhempana ja mahdollistaa myös sen, että voi vanhempanakin kehittää itseään opiskelemalla. Aikuiskoulutustuki on tähän ainoa vaihtoehto.